Hei, kerron teille, miten quizset.com-sivustolla teemme harjoituksia. Voimme kirjautua vaikkapa Facebook-tunnuksillamme. Create a study set. Annamme tehtävälle nimen. Tämän jälkeen kirjoitamme sanat. Le chien ja valitaan täältä ranskan kieli. Ja täältä sitten suomi. Nyt olen kirjoittanut tänne muutaman eläimen. Sulkuihin merkityt asiat eivät äänny sitten ohjelmassa, koska nämä sanat täältä tulevat sitten kohta ranskaksi ja nämä sitten suomeksi. Täällä luomme tehtävän. Tehtävä on tallennettu. Flashcards. Kääntökortit. Le chien. Tässä sana tulee ensin ranskaksi. Ja jos emme muista, mitä sana on suomeksi, voimme täältä sitten tietenkin ottaa sen myöskin koira suomeksi. Voimme valita myös, että kääntökorttien molemmat puolet näkyvät yhtä aikaa. Le chien. Le chat. Le renard. Le renard. Kettu. Sitten meillä on learn-mahdollisuus. Näemme sanan siellä kirjoitettuna suomeksi ja kirjoitamme sanan ranskaksi. Oikein meni. Ääntäkin on mahdollista tähän laittaa. Spellarissa me kuulemme sanan ja kirjoitamme kuulemamme mukaan. Le cheval. Tämähän tuntuu helpolta. L'éléphant. Testi. Meillä on mahdollista kuulustella sanoja kirjoitettuna. Voimme laatia yhdistämistehtäviä, monivalintaa, oikein, väärin. Ja jos tehtävä ei miellytä, voimme kokeilla uutta. Create new test. Ja alhaalla check. Huonosti meni, toivoton tapaus. Scatter. Pelataan. Täällä yhdistämme näitä sanoja, pitäisi löytää parit. Jaha. Näyttää aika vaikealta. No niin, suri ja hiiri. Ja kana voisi olla la poule, kissa ja näin. Ja aika juoksee. Toinen peli on race. Tässä meidän pitää kirjoittaa sana ennen kuin se ehtii mennä tuonne loppuun. Näin, quizset sanakorteilla. On kiva opiskella kieliä. Kiitos.